jos me ajatellaan yrityksiä tai organisaatioita, niin mikä heille on ikään kuin keskeinen hyöty tai muutos, mitkä heidän tulisi huomioida nyt tässä uudessa lakimuutoksessa? No, hyöty on varmaan oikeastaan kahdenlainen. Parannetaan osakkeenomistajien osallistumismahdollisuutta, joka on arvo jo itsessään. Ja sitten se, että tämä etä- ja hybridiosallistuminen helpottaa yhtiökokousvalmisteluja eri tavoilla. Helpottaa tilan käyttöä ja helpottaa sitten myös yhtiön kannalta sitä ulkomaalaisten ja kauempaa Suomesta olevien osakkeenomistajien osallistumista yhtiökokouksiin.